Täältä olisi tulossa taas semmonen retkivinkki, että moro. On se ollut vähän korkeampi, vaan tää on aika matala. Täältä ei hirveästi kyllä näe mihin. Tämä on hyvin erilainen. On. Täältä kuuluu joku niinku kellon kilinen. Mitä ihmettä? Täällä on kaiuttimet katossa. Mitä? Mä ihmettelinkin, että mistä alkaa linnut laulaa. Täällä on kaiuttimet katossa. Vau, se on kyllä aika massiivinen. Näyttää tältä vankitörmältä. Niin, minäkin katson. Eikö tää on laitettu tämmönen, että kukka ei mene tänne sisälle? Tuntuu kyllä niin oudolta sinne se voi laittaa. Ja se kuvan laatu, mikä tässä niin on tuolla allakin, niin se on ihan uskomattoman hyvä.